noin 3-vuotiaan lahjakkuuden takaa. Ja täältä Vermon puolesta Jarkko Korhonen antaa kukkaset palkituille. Pari viikkoa on gaalasta vierähtänyt Tero Pohjolainen, on varmaan puhelin laulanut ja onnitteluja tullut. No kyllä, niitä on tullut. Okei, tuleeko vuoden komeetasta paineita sitten seuraavalle vuodelle? Miten sinä olet asia käsitellyt ja ajatellut? No ei siitä paranne kyllä paineita ottaa, että kyllä se on vaan tehtävä sitä samaa duunia ihan samalla lailla. Ja on sulla varmaan uskomus ja näkemystä vähintään viime vuoden tasolla menee tämän vuosi. Mitä ajattelet nyt kalustosta vuodelle 2024? No joo, meillä on kyllä ne samat hevoset, että ei ole hirveästi vaihtuvuutta. Että, ja viime vuonna päästiin aloittamaan nollilta, että kyllähän se hiukan haasteellisempaa tämä vuosi nyt tulee olemaan, että ne tienasivat aika paljon rahaa, mutta että koitetaan. Milloin talliovet avautuvat oikein Sepposen selällä ja hevosia ryhdytään näkemään startissa? No kyllä maaliskuun varmaan. Maaliskuussa ruvetaan ajamaan vähän jo sitten, että sinne maaliskuun loppupuolelle. Että otellaan vähän niillä useammalla, että saataisiin ainakin kesäkenkään sitten, mutta maaliskuun puolen välin jälkeen. Onnea saavutuksesta ja tsemppiä tähän vuoteen. No niin, kiitos. No sitten Hanna-Maija Saikkonen ja Vien Isi. Onnea ensinnäkin. Kiitos tosi paljon. Te, kun tuossa äsken puhuttiin hyvästä tiimistä, niin teillä todella on sellainen Vien Isin kohdalla. Kerro vähän teidän joukkueesta. No joukkueen kantava voima on tietenkin Tero itse ja sitten Teron perhe on siinä tosi paljon. Jenni Perälä ja sitten Teron tytär Pinja ja tallilla käy muutakin väkeä, Terhi Hyyti, Satu Halonen ja Mats Havulehto. Ja minä olen sitten tämmöinen raveissa valjastaja. Nyt on minuutti aikaa esittelyyn. Käytkö sinä usein siellä tallilla kahvia edes juomassa hevosta katsomassa? No kyllä mä siellä käyn mielestäni aika aktiivisestikin. Sunnuntai-aamut on mun. Mitä odotat Vien Isiltä tänä vuonna? No eihän siltä enää voi oikein mitään odottaa tuommoisen mahtavan vuoden jälkeen, mutta jatketaan kuitenkin kilpailimista vielä. Ja toivotaan, että menestystä tulee. Onnea sinullekin. Kiitos. Ja sitten vielä Krister Sandholm, vuoden omistaja. Onneksi olkoon vielä kerran. Paljon kiitoksia. Ok. Vuoden omistajalle yleensä tulee aina puheluita, että kun sä oot niin hyvä omistaja, niin ostatko minultakin hevosen ja minultakin varsan, niin onko tällaisia puheluita tullut? No eipä juuri. Mieluummin ehkä myyn pois. Vuoden myyjä 2024. No Vien Isin tarinasta tuossa jo kuultiinkin. Se on sullekin tosi tärkeä hevonen. Totta kai se on. Riittääkö se derbyssä? Mitä ajattelee vuoden omistaja? No ei se viimeiseksi jää. Ei varmasti jää. Onnea vaan sullekin ja tsemppiä tähän kauteen kaikille hevosille. Kiitos. Tero Pohjolainen, Hanna-Maija Saikkonen, Krister Sandholm, Vien Isi. Onneksi olkoon viime vuoden hienosta saavutuksista ja Ravigaalan huomioineesta.